mä voitin tän. Huhhuh. Mä voitin tän. Mä lataan yes. Näitä modeja. Antti! Ei! Antti! Ei! Miks sä ammut mua? Mun oli pakko kääntyä ja ampu sua päälle. Ootsi kaa kolmea? Oo. Piisonille ihan vitu kaukaa. Voi saa. Sä pääst yllättää, mutta mä käännyin ja ammuin päälle. Ei sinne lukenu, että pevuukaa. Niin varma. Tukki isolla, että tapaa. Kato, tai... Hapoin. Täällä on vaan käynyt... Mikähän... Sarjamurha ja siellä on käynyt. Asukammio. Olisikin joku loukku, ettei juokset sinne, niin... Jäät jumiin joku. Siistiä kyllä. Antti, Pevu, Demi. Onks täällä muita? Demi, hyvä. Otetaanko puukko? Ai vittu, oi kahdesta. Ollaanko me kahdesta? En mä tiiä. Ollaan. Okei, joo. Otetaan sitä. No chance! Ei mitään. Mä snaippasin. Nyt katsotaan puukot. Nyt puukko. Mulla on vaan 43 HP, fuck. Mulla on 30 HP. Ei koko ajan vähenee. Ei Antti, sä et mun selkää vittu. Jau kuin. Ei! Jaha. Mites sitten? Mulla on 3 HP. Reilu puukko. Ei! Antti huijaa. Niin sitten. Niin. Vuoden taakse. Okei. Okay. Kuka kipesi vuoren päälle? Ois voinut pevuttaa pevu. Jep. Pevuttaa puukana. Kylmä olut jäi. Sitten kun hyvää setti siihen. Amarlo Big Burger vai mikä premium burger, mikä se on? Nice. Jaha, siellä kato. Oottaa sua. Vasemmalle puolelle meni. Vasemmalla puolelle. Juu, heti vasemmalla. Oottaa sua. Kuuma tosi yliviikko tuo. Sillä on puukko käs. Sillä on vielä puukko. Pumppu! Oikealla. Takana. Siinä on tyyppi. Nyt oli kyllä niin klutsimasteri, että huhu. Klutsmeister. Mennäänkö keskelle räheissä? Mä olin sitä äsken. Enpä viit. Vein noin 8. Mä sain äsken paljon tappoja. Tapoin. Oli toinen. Me ollaan jäljellä. Niinkö? Eikö sä? Me ollaan jäljellä. Ei oo muita enää. Inkiskin vielä. On täällä inkisiä. No, what we do? Throwing fire! Throwing flashbang! Otetaanko me puukko? Ai, mitkä tuo oli? Tein 65. Hevu huijaa. Siellä on parhaat bileet. Siinä vaan vähän tulee kiire katsoa, että onko omaa vai eikö. Jep. Ai saakin nyt tulla ainakin monta kohdalla. Ei ja mua moraata. Saukki moraata. Sain yhden vaan. Nyt
Yhteys Marjattaan, yön kuuma tarjous 3000 € minuutti plus hieronta kaupan päälle. Myös joukkomme uusin tulokas Fudelino halpaan hintaan, mutta vain rajoitetun ajan. Juu. Mä kuulen, että se menee jossain siinä. Sain tapettu. Täällä jonskuja. Joku muffin. Se on tossa ton laatikon kirjaston takaa. Ihan varma. Kimppuu. Mites me sitten? Mitäs me tehdään? Otetaanko me puukka? Mulla oli 31 HP, niin mä sain moraa. Noniin, nyt on tasan. Nyt on tasan. Sulla on basic. No nyt se luulee, että sä ammut. Se on heikko. Se on yksi osuva, niin se on sinne. Onks se tuo? Joo. No fuck. Tuolle helppeli. Täällä on kaksi tyyppiä. Joo, Linna Esse taistelee. Smooth. No niin. Mulla on yllätys, kun tuut. Valmis. Paljon sulla HP? 100. Hii vittu. Olipa reinoit. Ei mun pitänyt hengiltä ampua. Ota Mikko mulle. Et sä kehtaa. Me lähdetään heti kaikki. Noniin. Ja toinen perään. Toinen perään, Mikko! Mikko! Älä ottaa niistä mukaan. Mitä? Heti on maisterilla heti 6 €. Hyvää uutta vuotta kaikki karvaiset kaverit.